Suhkot paljon on kattonut peli tänä vuonna, tietenkin lähinnä Tampereella, missä asun, mutta siellä täällä on ollut, täällä, niin kuin mä tänään Turussa tuli kattamaan tämä erittäin mielenkiintoinen ottelu, koska tietenkin se ei ollut välttämättä odotettu, että Åbo IFK yltä ihan ykkössiä, kun oli muita vahvoja joukkuetta, ja tänne loistava työtä, että on päässyt siihen. No niillä on niin kokonaan kartti siinä mielessä, että tietenkin Jari Niemi on tullut sieltä, ja Shevelev, niillä on todella monta pelejä, jotka on paljon nyt liigatasolle. Täytyy muistaa, että varmasti on vaikea niin kuin nimetä yhden pelaaja siinä mielessä, mutta niillä on tuota, kokonaisuudessa niillä on aika vahva joukkue kuitenkin. Ei, mä oon seurannut tietenkin Tepsiä ja Interi, mutta niin kuin mä sanoin, vähän niin kuin kolmas joukkueena sitten erittäin hyvin, että on päässyt niin pitkälle. Ja mielenkiintoinen nähdä, että viitakko Evät sitten, että ne pystyy kaatamaan Ilves. Tietenkin Ilves on ykkösjoukkue tällä hetkellä Tampereella. No tietenkin on päässyt varmasti harjoittelemaan siellä Kaupissa, joka on vastaavanlainen kenttä, mutta mun täytyy sanoa, että se on tietynlainen etu tietenkin Åbo IFK:lle, koska ne pelaa täällä, harjoittelee täällä. Eli mä uskon, että ja se tuntuu siltä, että se on pikkusen pienempi kuin ne ruohakentät Tampereella. Mä uskon, että se on tietynlainen etu sitten Åbolle. No niin, nyt on kaksi joukkuetta, jotka on voittanut sarjansa kohtaa tärkeässä pelissä. Molemmat on varmasti paikkansa ansainnut, ja nyt katsotaan sitten, mikä on tämmöinen päivän kunto. Åbo on varmasti yksi haastavampia porukoita meille. Toivottavasti me pystytään vastaamaan haasteeseen. Kyllä me tarpeellinen tiedetään, että ollaan seurattu kyllä nyt viimeisen viikon Åboa ja edelleen nuori nälkäinen hyvä joukkue. Se on molemmille sama. Okei, eli 30 minuuttia peli alkuun ja äsken pidettiin ottelupalaveri. Eilen ehkä viimeistelyharjoitus pikkasen hermostunut, mutta nyt tuntui äsken olevan ihan hyvä viilisjoukku ja se sellainen, että tämä on meillä iso mahdollisuus ja nyt me halutaan käyttää se mahdollisuus. Katsotaan sitten pelin jälkeen, tai näiden kahden pelin jälkeen, että kuinka käy. Tänään kokoonpanona on sellainen, että Otso menee maaliin, alakerta Miklu Rasse vasemmalla puolella, Kimi oikealla puolella, Niisku kaksi pohjaa, siinä on Henrikssonin Jussi, Tomas Radetski, siinä yläpuolella Alban, sitten vasemmalla puolella Fellu, oikealla puolella Liiroi ja ylimmäisenä Bruno. Sillä me lähdetään tänään liikkeelle. Totta kai tämä ottelusarja on niin kuin kestää 180 minuuttia, että tärkeä, että me pystytään tänään pelaamaan sellainen peli, että tämä sarja ei jää tähän, vaan me saadaan hyvä paine vielä ensi lauantai Ilveksellä, kun me pelataan Tampereella toinen osaottelu. Että se on se tärkeä, että ei tätä hävitä. Tämä on pitkä sarja, tämä ei ole pelkästään tämä 90 minuuttia, vaan tämä on 180 minuuttia tämä ottelusarja. Tiedän kuinka huudetaan, joo, on Ilves verraton, joo, se ketä herra on. Meidän peli pääsee vähän enemmän edukseen, että tänään pomppi vähän palloja, ei oltu ihan totuttu siihen, vaikka nyt ollaan viikon verran treenattukin, mutta on saanut edes pelata kuitenkin. Mutta ei siitä sen enempää, se kenttä on mikä on, niitä on niitä muuallakin. 15 minuuttia varmaan oli tosi hermostuneista, että minkä menis jännityksen viikkiä tai minkä viikkiä. Yeah.
lapsellinen vieressä siellä tuli, mutta leikittää yksi nolla takki ja tässä on yhden maalin voitto tarvitaan vieressä. Ei ole minkään ohi vielä, että tavallaan viimallista kokeilla. No kyllä pojat tässä aika lailla on niin kuin sanonut näin jo. Tiedettiin, että OK on hyvä joukkue, hyviä yksilöitä, hyvä systeemi. Tultiin niin kuin hakemaan sitä, että oma pää saadaan pidettyä nollana, se onnistuttiin, niin kuin tässä mainittiin. Homma on vielä niin kuin kesken, viikon päästä se jatkuu. Homma on kesken, että katsotaan sitten, miten saadaan viikon päästä aikaa. Me sanotaan, että silloin markkinamiehet varmaan on tyytyväisiä. Tyytyväisiä. Ehkä on hyvä markkinointia. Tampereella on kumminkin meillä tietyt paineet ja muut, että kyllä ne varmaan tästä saa niin kuin tultaa alueeksi. Tosiaan homma on kesken, ensin pitää parannella vammat ja sitten yritetään uudemman kerran. No oikeastaan tässä on kaikki tullut, että mitä on niin kuin Ilveksen valmentaja ja pelaajat molemmat sanoneet, niin me kunnioitettiin ehkä vartti joukkueessa liikaa, katseltiin, eikä pelattu sitä peliä, mitä me ollaan kuitenkin itse pelattu, kun ollaan pelattu Nurma tai Kenenurma, niin se on tietyllä tavalla meillä sama. Toivottavasti Tammela siinä kunnossa, että siinä pystyy oikeasti pelaamaan. Se on aina syksy tuo omat ongelmat, kun tarpeeksi tulee vettä ja muuta, että se voi aina tuoda sellaisia yllättäviäkin juttuja. Mun mielestä seks tämä ottelusarja, niin kun Otso otti ison kopia, kyllä tuomari puhalsi varmasti, eikä peli ratkea missään nimessä tuomariin, se on niin kuin ihan selvää. Mutta kyllä mun mielestä tämmöisissä peleissä, jos me kunnioitetaan kuitenkin tätä tasoa, mitä tästä oli kaksi hyvää joukkoa, jotka pelaa futis, niin ei tuomari kyllä ollut sillä tasolla mun mielestä, mitä tässä pelissä kuuluu olla. Ensinnäkään pelaajat ei kunnioittanut sitä, se on mun mielestä iso ongelma. Ja siksi, että menee sellaiseksi, että naapuri huutaa ja kaikki huutaa. Ja silloin tuomari on hanskas, niin ei siinä tarvitse taistella mitään, että silloin se on vain näpeissä. Mä otan kantaa siihen, mä näen, mulla on niin huono näkö, että mä näen, onko se pilkku tai ei. Mutta sen verran mä näin toisessa päässä, että siinä missä Kallio ja Stanley paino, niin joku tuomari olisi ehkä voinut siitäkin kääntää tilanteen ihan erilaisesti. Nämä on tämmöisiä pelejä. Mun mielestä kaksi hyvää joukkoa ja se on hienoa, että Otso otti noin ison kopin, että tämä ottelusarja jää niin auki kuitenkin. Että 1-0 voitto, niin me ollaan jatkoja ja kaikki muut yhden maalin voitot on meidän. Nämä voi pomppia Ilveksellä totta kai. Paine tietysti, kun on etukäteen kaikkien mielestä se joukko, mikä nousee tästä, niin se luo aina omat paineet. Kotikenttä mun ei tämä helppo sarja tule kummallekaan olevaan, mutta toivottavasti me ollaan sellainen joukko ja annetaan sellainen vastus, että Ilves osaa niin nauttia. Sitten jos ne nousee, niin ne osaa nauttia ja sitten jos me pystytään kääntämään, niin me pystytään nauttimaan. Mun mielestä hieno tapahtuma kaiken kaikkiaan. Mä miettelin pari viikkoa tossa siitä, että varmaan enkä vuosi silleen, kun voimme sitten kausi vielä loppuun. Ollaan reenattu